Aikanaan pukeutunut tämmöisiin trendikkäisiin sortseihin. Oranssiin Copternetin paita, missä on harmaat hiat ja tollanen veikenvärinen lippalakki. Ja polvisukat on näköjään niinku, tommoset pitkät sukat on nyt näköjään muoti-ilmiöt. Jaha, sitten hakeudutaan positioon. Näkeekö tota konetta tästä teiltä asti? Spool uppi. Ja siitä lähtee. Korkeammalle, korkeammalle. Korkeammalle. Hienosti killuu. Vauhilla tulee. Ai. Aika lähellä! Jukka on meidän F. Nyt. Kokeile jos Jukka on. Ei, taaksepäin. Aivan oikein. Nyt pitää olla todella tarkkana. OP oli viivan yli. Se on lähes hylkäämisen. OP:n kommentti oli, että se on aivan mahtava kopteri. Nopeutta tullaan. Blokattiin vauhtia pois aikaisin, mutta yli menee tämäkin suoritus. Oi! Tulos viinikierroksella 1.61 ja sijoitus 5. Ja valmistautuu Häkkinen ja Häkkisen jälkeen Tohtori. Täältä näyttää vasta tulee hissi, pitkäksi menee, perän kääntö. Ai. Ja Maikko, aloittaapa spool uppi. X7 lähti. Korkeammalle, ei. Vielä korkeammalle. No joo, siitä. Lutkuttaa alaspäin. Sieltä lilluttelee. Tulee vähän, nyt jää kauaksi. Yli menee. Ei, yli meni. Hienosti hyrrää. Sinne lähti. Nyt tulee hyvällä sykkeellä. Nyt tulee hyvällä. Ja siihen. Meneekö yli? Nyt loppuu energia. Meneekö yli? Kierrokselta 2.06. Sijoitus 7. Alunperin kisaan lähti 10 osallistujaa mukaan. Ja sieltä tulee. Tässä vaiheessa voin jo sanoa, että pitkäksi menee. Selkeä hiljaisuus ja keskittyminen kehnolla. Nyt on viimeinen mahdollisuus. Tätä varten sä oot tänne tullut. Hyöty! Ja kehno lentää. Outrage. Velocity 50 nitroa. V2 taitaa olla. Ja voin sanoa, että pitkäksi menee. Hyvä suoritus! Oi. Suomen ensimmäinen sivut. Seuraavana Tohtori R. Ensimmäisen kierroksen haamusuorituksella 111. Sieltä lähestyy kovaa vauhtia. Aika hyvä. Ei!
Kehnon tulos oli 161, jolla mennään 4. sijalle. Se on toisiksi viimeinen. Vaikea meillä lasketa. Mennään hieman erilainen lähestymissuunta. Väkihuuto. Oi! Joka lentää tunnetusti jo vuosia tutuksi tulleella T-Rex 700N Nitro kärpäslätkäkopterilla. Ja hissi laskeutuu hiljaa. Äärimmäistä kontrollia, mutta riittääkö nuppikierrokset loppuun? Yli meni! Oi! Myös kopteri kuulostaa hienolta. Ja Eken jälkeen suoritukseen valmistautuu Häkki Mattinen, joka on kisojen isä, organisaattori. Hetkinen, nyt täällä tapahtuu jotain tiukkaa vääntöä vielä. Kisan on liittymässä vaalea hevonen. Nyt pitää miettiä protestia, voi kyllä muut kisailijat heittää, koska OP on liittymässä osallistujien joukkoon. Ai. Tarkoittaako tämä, että kultamitalli on jaettu ja Kanarian matka mennyt? Omakustannin hintainen siis. Hieno suoritus. Paikoilleen siinä, kyllä se kopteri siellä pysyy. Hyvä. Jaha, kun tämän olisin tiennyt, niin olisin suhtautunut tähän kilpailun eri lailla. Jaha, ja Maikko, olisiko aika ottaa spool-appi? Ilmatila on vapaana. Maikalla on tämmönen faimiehen kevyt haara-asento, sivuttaishaara. Erittäin varman näköisenä. No, varo ettei ratkee, nyt on ihan viisvainen. Vauva liikkeenä. Maikko lentelee taivaan tuuliin. Ja sieltä lähtee. Hei. Nyt. Oli pikkusen tyttömäinen nyt tuo lähtö tohon hommaan. Aika hienosti kyllä. Aika tiukkoja. Rotaatio. Mä en tajua miksei he. Tähän tulokseen päästäkseen OP piti rikkoa yksi kaverin kopteri. Ei kyllä he. Sieltä on korkeusennätys. Hissi tulee OP-tyylisesti hiljaa alas. Eli moottori. Kelloa näyttää. Oi. Tämä todistaa, että ensimmäinen suoritus. Järjestyksessä ilmoitetaan tulokset, että pidetään loppuun asti jännitystä, vaikka tää on tainnut vähän lipsahtaa, että voittaja on tiedossa. Mutta 10. sija, tai eivät päässeet ilmaan kautta hyvin matalalle, ovat Jari N ja Jukka
Eli siinä tämä yhteiskopteri koki hieman kovia eikä ylös asti päästy, eli kummallekaan heistä ei tulosta. Sitten 9. sijalla ensimmäisen kierroksen tuloksella 4 puolikkaalla Haikara tuloksella 1000. Aplodeja, aplodeja. 8. sijalla tuloksella 700 tasaisesti koko ajan parantaen. Eli 10 kierroksen kisassa oltaisiin 0 tuloksessa. Cosmo. Kyllä vaan, 11 osallistujaa. 7. tuloksella 160 näiden PA-vehkeiden sponssaaja Rane. Rane oli 7. 6. tuloksella 142 ensimmäiseltä kierrokselta Matti Häkkinen. 5. huikean nousun tehnyt Kehno tuloksella 121. 4. ensimmäisen kierroksen haamutuloksen hyppääjä 111 nelipuolikkaalla protoksella, joka viihdytti meitä inverted autorotaatiolla, tohtori R. 3. ensimmäisen kierroksen tuloksella ja sen jälkeen moottoriongelmien kanssa paininut Ege 88,5. Toisena tuloksella 60,5 senttiä ensimmäiseltä kierrokselta ja sen jälkeen tasaisesti huonontanut Maikko. Ja tämä jättääkään jäljelle meidän kisan voittajan, joka hiekottaa toisten tankit, tuhoaa toisten kilpakumppanien kopterit. Muutenkin todella ikävä persoona. Voittajana tänään tuloksella 48 säälittävät 12 senttiä voittajana OP.